Koitunen sitten ryssi. Ryssi sitten oikein urakalla. Oikein urakalla ryssi sitten. Kuinka Koitunen ryssi tällä kertaa? Ehkä joku kysyy. Kiitos kysymästä. Koitunen tuhosi. What? Pystyy saattelemaan ääneensä. Niin. Mitä Koitunen nyt on taas säätänyt? Ja Koitunen on säätänyt sellaisen tempun tuossa noin nyt. Kaikki lähestulkoon mitä kuvattiin nyt tässä viikon aikana, Koitunen onnistui tuhoamaan muistikortilta. Edelleenkin, vaikka tässä nyt on puoli ammattilainen, ainakin YouTube-videoiden tekemisessä, niin edelleen tehdään amatöörimäisiä virheitä. Muistikortilla oli vanhoja tuotoksia ja sitten näitä uusia tuotoksia, ja löin muistikortin lukijaan ja koneeseen ja katsoin siinä, että joo, että voisi vaikka heittää nämä käytetyt videopätkät sitten talteen ja siirsin ne talteen ja sitten löin muistikortin kiinni kameraan ja formatoin muistikortin ja siinä vaiheessa sitten Koitunen hippas niin, että ne käytetyt videot siirrettiin, mutta ei niitä uusia. Joten ilpoti hippaa. Siinä sitten kokeiltiin kaiken näköisiä softia, millä mahdollisesti pystyisi niin palauttamaan, mutta kyllä se niin hyvin se kamera sitten formatoi sen, että hei parallaan. Joten Mitä siitä sitten jäi? Koitunen on kasvattanut taas durjaneet. Meikäläisen kissa on sekopää. Meidän vanha rouva. Sieltä se tuli. Meidän äkäisen koira. Reviirin läpi taas. Ajattelin tulla sitten moikkaamaan taas niinkään. Tulit sitten moikkaamaan. Niin, kasvattanut durjaneita. Kyllähän te olette nähnyt, kun Koitunen kaivaa monttua täällä aikaisemminkin. Että ei se nyt sinänsä siinä kohtaa nyt hirveetä, kauheeta onnettomuutta tapahtunut, että ne kaivuuhommat jäi taas näkemättä. Tietenkin, jos sä tykkäätte katsoa, että Koitunen tekee fyysistä työtä, niin sitten. Sitten varmaan meni hyvä materiaali pois, mutta on mulla uutta materiaalia, Koitunen kaivaa reikiä, mutta ne reijät, mitä täällä nyt on kaivettu. Niin, tervetuloa nimikkopuutarhaan Koitusen vaimon plantaasella. Tässä nyt on useampi uusi durjanitaimi laitettu maahan ja tervetuloa Anne ja sitten tässä samassa rivistössä uusi Make. Make, tervetuloa. Anne, tervetuloa. Anne on vähän ylempänä, koska it's over, Anakin. I have the high ground. Kyllä. Ja siinä on, Annella on jo kastellut putki laitettu. Makelle täytyy laittaa vielä. Täällä on sen verran satanut, että se nyt ei ole ihan tämän päivän akuutti homma, mutta se täytyy näin tehdä. Ja tää nyt, joskohan siellä nälkeä. Tuossa nyt
luullut tässä vuosien saatossa vanha rouva oppinut, että Kuitusella harvoin on kissan sapuskaa mukana, kun Kuitunen lähtee plantaaselle. Tervetuloa, Anne ja Make. Ja siitä jäi joo. Siitä jäi muutenkin pätkiä. Käytiin taas lainaamassa salattia tuolla julkisella paikalla, mutta no, sillä nyt ei voi mitään. Kuitusen jalan sekoilut on kans jäänyt sitten pois. Semmonen... Ai perhana. Sellainen tiivistelmä jalka pääsi tulehtumaan ihan tuossa pari päivää sitten, niin kävin yksityisellä lääkäriasemalla ja lääkäri kun näki haavan, niin siinä sitten todettiin, että oo, se taisi olla vähän heikossa kunnossa ja sitten lääkäri päätti, että leikataan se sitten saman tien. Ja se nyt sitten tuossa muutama päivä sitten kaivettiin kaikki mätä pois sieltä ja nyt Kuitunen pyrkii mahdollisimman vähän liikkumaan, varsinkin täällä ulkona, mutta liikkuminen nyt tapahtuu aika pitkälti tällä mönkkärillä. Pidetään pitkiä housuja ja se on nyt sidottu tonne aika hyvin ja terveisiä Makeduunaa osastolle täytyy käydä hakemassa tossa tänään, niin jotain spesiaalitarvikkeita siihen haavaan, niin saadaan nyt se toipumaan toivottavasti sille, ettei se tule uudestaan. Niin ehkä saadaan pidettyä tuo jalka silleen, että sitä tarvitsee jossain vaiheessa sitten amputoida kokonaan. Niin, tässä nyt sitten tulin tarkistamaan, täällä on näitä meidän vanhoja uusia putkia, mitä rakas vaimo on vetänyt. Mä en yleensä suostu tekemään tällaisia putkivetoja, mutta no, minä olen ilmoittanut, että en suosin näitä ja en osallistu näihin yleensä sen enempää, paitsi että Kuitunen joutuu korjaamaan, kun ne ei koskaan toimi tai ne hajoaa, räjähtelee. Niin. Tämä otettiin pois käytöstä tuossa joku aika sitten, mut mikä sun ongelma? Otetaan tämä uudestaan käyttöön. Mä tulin katsomaan, että miten tämä nyt oli tänne tehty. Eli tässä niin kuin nyt näkyy, niin tämä on tuuman putkea tulee tuolta noin. Tää on yhdistetty suoraan tuohon meidän kaivoon ja kaivon pumppuun. Eli siinä on yhden tuuman putki ja sitten se vaihtuu tuossa 3/4 kokoiseen tuuman putkeen. Ja sitten se menee tuonne. Ja mä oon tuo ajatus, että jos mä otan ton 3/4 tuuman putkeen pois ja mä vaihan sen kokonaan tuuman putkeen ja jos mä vedän sen sitten suoraan ton banaanikeskittymän läpi tonne spreijausmoottorille, niin tarvittaessa saadaan suurta vauhtia vettä sinne tarvittaessa. Tosin tänään on taas aika hiostava päivä. Yrittää pitää tuon jalan silleen, että se ei kastu, mutta sitten kun valkoinen suomalainen isoluinen mies kun on tässä maassa, niin jonkinnäköinen hikoilu tapahtuu niin kuin ihan luonnostaan tekemättä mitään. Se on vähän hankalaa, mutta
Hommasin tosi joku aika sitten sellaista kunnon putkea, 100 metriä. Rullalla olevaa, minkä ylitä voi sitten kyllä ajella ihan huoletta vaikka autolla. Tänne nyt ei harvemmin autolla ajella, mutta jos mä jatkaisin sen tosta sinne. Se on joustavaa osittain. Se putki, niin sitä voi sitten liikuta tarpeen vaatiessa hieman. Tämä on tässä sitten. Kuitunen pähkäilee vähän aikaa, että mistä mä vedän sen, niin jotain pientä tällä viikolla tehty. Onks täällä pimeä? Tämän, mä tiedän, päivän, ainakin tämän hetken ajatus ja tarkoitus ja työmoodi on purkannin nämä. Elikkä näkyy todella hyvin. Toi ei oo meidän kissa. Toi kaveri tappelee meidän kissojen kanssa. Jonkun mun kissa. Niin, puretaan nämä metallit pois. Elikkä niin sanottu vanha kenneli. Joo. Niin, puretaan pois. Kuitunen leikkelee kulmahiomakoneella, niin irti noin. Ja sitten Kuitunen saa tämä metalliputkeen ja sitten Kuitunen voi hyödyntää se metalliputken silleen, että täällä kun vedetään spreijauskaapelia, niin mä tiedän mistä kohtaa ainakin Kuitunen vetää, niin mä laitan niin sellaisiin ns. Risteyskohtiin, eli kaapeli menee sitten sen metalliputken mukaan. Silloin niin ei tarvitse pieniä durjaneita ja muita taimia, tai yleensä käisi isoja puita ja vesisprinklereita varoa. Tässä on ajatuksena se, että jos Kuitun alkaa tekemään tiettyjä hommia itse, koska toi alivuokralainen niin ei tee öläisen pölös. Mutta joo, leikellään tosiaan noin metalliputket tuossa noin pois ja sitten me saadaan iso tila tähän näin. Täytetään toi paskakouru, mikä menee ulos. Katto pitää vaihtaa, kuten näkyy, niin täällä on reikiä. Tää on ruostunut. Vaihtaa uusi katto tähän, näin tulee työmiehet tekemään. Katon vaiho tässä jossain vaiheessa lähiaikoina. Ja saadaan tosiaan iso uusi tila tähän. Tonne päätyyn tehdään huone, mitä todennäköisemminkin. Ja tässä nyt Kuitunen arpoo, että haluaako Kuitunen ottaa se huoneen itselle ja tehdä siihen oman työhuoneen. Siinä on hyvät ja huonot puolet. Yksi on se, että siinä melkein pystyy silloin tekemään siitä aika isoja, ja se on delegoitu pelkästään Kuituselle. Taas sitten toisaalta, aina kun haluaa lähteä tekemään hommiin, niin sitten pitäisi tulla tänne ulos. Ja jos jotain tapahtuu kämpässä, niin sitten pitää juosta sinne, mutta täytyy pähkää. Nyt joka tapauksessa noin putket hemmetti. Siinä menee oma aikansa. Täällä on aika lämmin. System failure. Käytiin hakemassa lisää durjaneita.
suurin osa on jo... Kokeillaan suurestaan. Käytiin hakemaan lisää durianitaimia. Suurin osa on jo kyllä istutettu. Ja reijät kaivettiin. Kiitoksia Anne ja Make. Annelle ja Makelle nimikko durianit kans tänne kuitusen vaimon plantaaselle. Reijät kaivettiin jo pari päivää sitten ja nyt ne istutettiin. Mä voisin varmaan käydä näyttämässä. Eikö näin? Vaimo on jättänyt taas vaatetusta, miten sattuu. Talva on kaikki. Vähän kaikki. Jätetään tavarat, minne sattuu. Sehän on ihan normaali. Ihan normaali. Täällä sadetakki auttaa. Ja pampuhattu. Varmaan kaikkein eniten kaikki. Tervetuloa Anne ja Make kuitusen vaimon plantaaselle. Ja kuitunen käynyt hakemassa tuolta spreijauspyssy. Apina sanoi, että se on kuulemma tukkeessa. Katsotaan mikä on oman nimi. Se on niin haasteellinen, että kuitunen ainoastaan osaa tehdä se. Käy vaan hakemassa tuolta jostain, minne apina sen jätti. Ja tuodaan se tuolta jostain, niin missä on moottori, niin helpompi katsoa, jos on tukkeessa. Joo. Aina rapa tässä raskuu. No, mut käy vaan hakemaan pyssy. Lisää säätämistä. Kuitunen hukkas mikrofonin sitten. Hyvä tuuri, että on tällainen tuulen suoja. Se oli pystystössä. Erottu sen verran. Niin, muistaessani saatiin tää vanhan kenneli metalliputket. Pari päivää siinä meni vaan kaiken näköistä säätämistä. Ei tarpeeksi teriä ja terät jumissa ja ei löydy tätä avainta, niin terien poistoon, mut sen saatiin purettua. En tiedä, mä menisin, että mä teen noista noin niin vähän ohjausputkia tonne plantaaselle ajatuksella, että jos kuituna spreijailee yksinään, niin pystyy vetämään, että se ei ole kaapeli jumissa, niin jokaisessa kasteluputkessa tai durianissa. Se urakka pitäisi aloittaa. Mut okay. Joo. Niin. Tää viikko on ollut taas semmonen... Mä tiedän. Säätäminen. Mut säätäminen on elämän suola. Mä
Kuten ajatteli lähteä auttamaan vaimoa Durjanetten istutuksessa jälleen kerran. Tällä kertaa ei ollut hirveän vauhdikasta tämä istutus. Osittain sen takia, että Kuitunen ei ollut kaikkein kykenevin, plus sitten, että täällä ei kukaan auta tällä hetkellä tekemään paskaakaan, mikä nyt sinänsä ei ole mitään uutta. Ja täällä on satanut. Tänään on nätti päivä, kuten ehkä pystyy näkemään. Taivas on puolipilvinen ja toi hemmetin äänekäs lintu huutaa taas kurkkusuorana, koska näkee Kuitusen. Mutta joo. Jalka on kiusannut tässä edelleenkin ja se tulehtu. Se tulehtu ja myönnettäkö se tulehtu aika pahasti ilmeisesti. Ja lopputulema nyt on, että tuossa eilen illalla mä päätin sitten, kun lähdettiin reissulle käymään kaupoissa, että mä käyn tuossa yksityisellä klinikalla ja en nyt suoranaisesti suosittele kenellekään kyseistä operaatioa. Toivon, että kukaan ei saa haavoja niin pahasti tulehtumaan kuin Kuitunen. Siinä nyt oli haastattelu, mitä tapahtui ja niin edespäin, mutta sitä vaan tokeessa, että joo, että toi on sellainen, että se pitää leikata pois. Ja kyllä ne puudutti sen, mutta ensinnäkin se puudutus siihen haavaan ja mikä on tulehtunut, niin se oli ihan mukava kokemus. En suosittele siitä huolimatta kenellekään. Ja sitten niin se, ne leikkasi sen. En tutkinut sitä leikkauksen aikana sen enempää, mitä tapahtui, mutta mä tunsin sen, kun se leikataan se kuollut mätänevä sisusta sieltä pois. Ja edelleenkään en suosittele kenellekään, vaikka oli taas henkevästi kasvattava kokemus. En ole vielä vaihtanut, mä vaihdus vähän myöhemmin siten. Se on varmaan yksi kokemus, mitä en nyt suoranaisesti halua kokea. Lähinnä se, että tulee taas nähty, että kuinka paljon ne leikkeli sieltä. Mä yritän olla hukkaamatta tätä tällä kertaa. Ennäköhän se nyt meinaa istua tänne. Tällä kertaa. Lähti. Voimme ruokkimaan yhtä koiraa tonne noin. Sinne. Kuitenkin on eri paikassa. Huutelee kissa. Kissa on täällä. Kai mä lähden. Niin, Kuitusella on saikku. Saikku meni. Niin joo, antoi ne mulle jäykkä kouristusrokotteen. Ja mun pitää käydä ottamassa sitten varmaan pari kertaa sen vielä uudestaan. Tuossa ensi kuussa ja sitten oliko joulukuussa toinen. Ihan nätti joo. Viedään noita kasvatettavaksi. Durjanit. Siellä on tuolla takana. Siellä on Anne ja Maki. Tässä Kuitusen päivähommelle taitaa olla melkein, että kannalla on muutamia näitä ja that's it. En tässä nyt mitään kiputiloja ole. Leikellään palasia jalasta. Ei näillä lääkityksillä.
se olkoon mä. Joo, tota... Joo, tota... Hetki. Joo, tota... Tää on parempi. Me olemme vaimon siskon ja siskon miehen kämpillä ja me toimme tänne ilmeisesti ruoka-raaka-aineita. Kuten varmaan voi sammuttaa moottori. En tiedä kauanko tässä menee. Pitäisikö avata ikkunaa? Ei avata. Hommataan itsemme saunaan tänne. Onpas muuten kirkas näyttö. Joo, ei. Sitten tehty putkivetoja. Kattelin sen, mitä mä siihen tartten ja painoin kämpille. Ja katsoin, että meikäläisen työkalupakki, mihin mä nykyään tungen kaiken parin pakkiin. Niin tota, ei ollut liimaa, putkiliimaa, PVC-putkiliimaa ennen kaikkea. Ja kuulemma vaimo oli käyttänyt kaiken olemassa olevan niin omiin liitoksiinsa aikaisemmin. Ja mä tiedän kokemuksesta muutaman vuoden sellaisesta, että mä tarvitsen sitä kyseistä liimaa, että mä olisin saanut tehtyä kunnon liitokset. Joten tota ei sitten tehty tänään, että katsotaan sitten joskus saadaan liimaa. Tänään nyt ei saatu liimaa. Joten. Mä nyt en jaksa lähteä tonne ihmettelemään sisälle sukulaisrakkautta ja silleen. Niin tehdään loppujuonto ja sitten tota... Pelaillaan vähän aikaa. Käydään tuossa kevellä vähän raaka-aineita ja... Kuitonen tota, tekee vielä kokkausvideon varmaan sitten tälle yölle. Videoidaan kokkaustapahtuma ja... Sitten tota, Kuitonen lyö sen kasaan ja... Varmaan syön siinä ennen sitä, sitten nämä kyseiset sapuskat ja sitten joskus nukkumaan. Tässä nyt on jalkaan sen verran kiusannut, tota, että muutaman yön on saanut nukuttua, niin käytetään se aika sitten vaikka tuottavaan tota, niin taiteelliseen työhön. Mut toivotaan nyt taas jälleen kerran päästä semmoiseen niin kuin arkirytmiin. Vaikka jollain kaavallakaan näyttää, että arkirytmi on tässä, että Kuitunen saa jonkun paikan rikkinäisestä toimimaan, niin sitten sen jälkeen niin menee joku uusi paikka ja sama sykli jatkuu, mutta niin kauan kun ollaan hengissä, niin Kuitunen vastaa universumi, niin Kuitunen johtaa. Kiitos, näkemiin. Palataan taas jollain fiksummalla tuotoksella myöhemmin.